Noora Kivilahti ja Ruudisen siellä on parta kolja, jolla on niin nätisti laitettu tuo tukka, että näkee sitten paremmin tuolla radalla edetä. Korkea pirettä edustaa tää parta. Olet sanonut kaikki FMVit ja kaikki muut. Kaikki muut tokovaliot, jalkivaliot ja hyppyvaliot. Ahaa. Korjeniät ja kaikki omistajia. Aalta voi siis nähdä tuon putken päällä. Kyllä. Se näkyy nyt tosi hyvin, kun oli tukkakin laitettuna kivasti tonne ponnarille. Näkyy tosi kauan. Kato, tännekin mennään. Ja paitsi putket on paljon kivempiä kuin toi puoli. Älä. Ai jaa. Sä et ollut täällä 7 asti. 7 saakka. Mä oon himas niinku siivonut hulluna, kun mä tullut huomenna pennunkattoja. 2 tulee huomenna. Ne halus väkisin tuolla molemmat huomenna. No ne tulee pentuja kattoo. Ja tukka hulmuteen tulee.